Niin, terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Tällä kertaa on vähän tämmönen jutusteluvideo aiheena. Ja tässä on linnun pyynnissä lähin päiväseltään käymään vähän suolaitoja kahtomassa, kun se ensinnä näytti, että olisi oikein niin hyvää keli, että kirkasta ja tyyni vaan jää. Äity tuulemaan. Melko lailla ja eihän tämmöisellä kelillä pysy lintu kuin nippu sitten enää oksalla. Ei tästä sitten semmoista oikein mehtuu videota saa tehtyä ja ei silloin kyllä mieltä ollut oikeastaan kuvatakaan. Niin mä kuvataan kuitenkin tämmönen vähän höpötysvideo pitkästä aikaa, että missä sitä mennä. Niin kuin kuuluu, niin vähän on röhää, että pari viikkoa tässä on räkätauvissa ollut ja ei senkään tautta oikein mihinkään hurjiin suorituksiin kehannut lähti, että nyt niin ihan muutaman kilometrin lähin käymään vähän pyssyjä ulkoiluttamassa ja tietenkin ihteäni, että se on pari viikkoa tosiaan melkein ollut potilaana. Että ei ole isompia oikein kehannut ruveta, niin mukava välillä pikkusen käydä. Hissun kissun källäillä, niin ei ota hikiä pintaan, niin eikä itseä puuskuta, niin ehkä tässä on hätäpäivää. Mutta tosiaan ajattelin, että jutustellaan pikkusen, että missä sitä mennään nyt tässä kanavan osalta ja minkälaisia on hurjia tulevaisuuden suunnitelmia ja suunnitelmia ylipäätänsä kanava ja tämä pöljyhomman suhteen. Elikkä ihan ensimmäiseksikin, niin näitähän ei olla tosiaankaan, vaikka videoita nyt on vähän harvemmin tullut niin ei olla lopettamassa. Et ei helvetti, näin pitkästi kun näitä on tehty, niin varmasti kyllä jatketaan. Jatketaan tätä hommaa. Mä tässä mä oon ollut vähän nyt tämmösiä niinku isällisiä velvoitteita, että heinäkuussa ensimmäinen päivä niin meille tosiaan tytön tyllerö syntyi. Ja mitähän on tietysti mennyt sitä hämmentäessä nyt melko lailla tuo aika. Elikkä ihan täyspäiväisesti on mennyt siinä ja työhommia tietenkin vähän on, nekin on muuttunut työkuviot, niin niistä enemmän on tuolla minun toisella kanavalla ihan etu vaan, niin laitan linkin tuohon kuvaukseen sinne kanavaan, niin siellä on avattu sitä hommaa paremmin. Ja tosiaan tässä on kaiken näköistä niin kuin elämältä ollut ja sehän tuppaa olla, että kun jossakin tai joka suuntaan revittää, niin jostakin se on vähän sitten vähemmältä jäätti sitä aikaa, niin ei ole kerennyt ihan hirveästi kuvailemaan. Tosiaan nyt näitä erähommia ja reissussa en ole nyt käynyt pitkään aikaan tai yö yli reissulla ihan tosiaan näin kun raskaus oli melko vaikea siinä, niin piti siinä olla apuna hämmentämässä ja nyt sitten Tiitun kanssa pitää olla siinä touhuomassa ja vielä ne on ne viime
Viljus, Viro. Toissa vuoden kevään tapahtumat on kuitenkin aika tuoreessa muistissa vielä, niin haluaa sitten mahdollisimman paljon viettää aikaa tuo lapsen kanssa. Ja ne on tärkeitä kuukausia, viikkoja nyt nämä aluajat tässä, kun kehittyy valtavasti, niin haluaa olla siinä sitten mukana paljon. Tää on sitten on tuota tosiaan jäänyt se reissaaminen nyt vähäksi aikaa tauolle, että pitää olla tai haluaa olla siinä kotona hämmentämässä apuusina, niin siihenhän sitä sitten aikaa menne. Kyllä ne on ne yösyötöt ja semmoset, niin kyllä ne sen verran raskaita on, että jos ne yhden ihmisen harteille jääpi ensin, kun viikot kulukkoon töissä ja sitten jos viikonloput vielä on humpaamassa selkosessa, niin kyllähän se alkaa se naisen, joka asuu samassa talossa, vaan ei ole mitään sukua, niin kyllähän se rupeaa vähän niin kuin raskaaksi jo käymään sitten, niin pitää vähän enää niin kuin perhe-eillä mennä. Mutta katohan. Kyllä tässä niin kuin meininkinä on, että kunhan rupeaa vähän nuo yöt helpottamaan, että alkaa läppeensä nukkumaan sitten natiaa ne yöt, niin ruvetaan sitten taas kulkemaan reissussa enemmälti. Elikkä pääsee lähtemään, kehtaa lähteä sinne selkoseen ensin vaikka yöksi ja sitten vaikka kahdeksi ja siitä pikkuhiljaa pitemmäksikin aikaa sitten, että kyllä tässä ollaan niin kuin aktivoitumassa sillekin saralle taas ihan mukavasti. Ja eihän tässä tietenkään ihan rattailla tai paikalla saa ole pyöritty, vaikka ei ole reissuhommia tai reissussa kuljettukaan, vaan sitten on koitettu tehdä sitä tuota, mitä kerkiin jää. Elikkä mitä on muutamia varusten videoita tullut, niin kuin se makuu tai untuva peittohomma ja sitten näitä tosileikosen raivaajahan minä nyt on pari jaksoa tehnyt tässä. Että semmoisia, mitä pystyy tekemään kotua käsin helposti. Että leikosen raivaajassa tosiaan se palsta on siinä parin 30 kilometrin päässä kaverin mailla, niin siinä on näppärä sitten käydä puuhastelemassa. Ja sitten ollaan niinku koko ajan niinku suunnitellaan ja kehitellään tätä hommaa, että mihin suuntaan tätä lähdetään viemään. Että ei tosiaankaan lopettamassa olla, vaikka tässä pikkusen niinku hiljainen kausi on nyt ollut näiden videoiden suhteen, vaan nämä on ollut hyvää semmoista aikaa niinku miettiä, että mitä sitä haluaa tehdä ja minkälaista sisältöä ja mihin pääsit sitten on kanavaa viemässä. Ja kyllähän se on niinku sinne vähän perinteisempää hommaa ollaan palaamassa. Elikkä tässä on tehty vähän varustehankintoja, perinnevarusteita ja ollaan tekemässä vähän lisääkin, että joskus käydään ihan metälläkin, käydään vähän perinteisimmillä vermeillä ja koitetaan kehittää sinne, että saataisiin talavireissuja tehtyä ihan tuollaisella vanhan malli vermeillä. Ja tietysti ihan niin kuin näitä nykyaikaisempia vermeitä tässä on hankittu ja mietitty ja mitä sitä laitetaan ja vähän se levitelty sitä omaa varastoa, että mitä sitä tarvitsee ja mitä ei tarvitse. Että kyllä se koko ajan niin kuin se nuo retkihommat ja mehtuuhommat ja semmoiset niin kuin pyörii siellä taustalla, että nyt on, tässä sitten tehdään sitä, mitä on kerenty ja pystytty tekemään. Elikkä vähän semmoista niin kuin mietintätyötä on tehty enemmän ja katsottu, että mille sitä ruvetaan ja mitä sitä tehdään. Mulla oli monta hyvää ideaa tuossa, kun minä källäilin vaan aina tahtoo karata, kun harva on pää. Mutta tosiaan, että mitä tätä on kehitelty, niin pikkuhiljaa ja mietitään sitä suuntaa, kanavan tulevaisuutta. Ja sinne on sinne toiselle kanavalle, niin sinne on tehty vähän nyt enemmälti videoita, että vähän näistä viime viikkojen vaiheista ja ihan normi arkea ja muuta elämää sinne sitten kuvailtu. Mutta tämä minä olen koittanut sitten pyhittää kuitenkin tämmöiselle niin kuin
luonnossa liikkumiselle ja retkeily erähommille varusteille ja niin poispäin. Ja varustevideotakaan, niin no niitä nyt pitäisi muutama kuvata, mutta niitäkään kun ei kehtaa laittaa 7 putkeen, niin aina pitää kuitenkin koittaa pikkusen erilaista sisältöä. Että tuo on hauska tuo, tai hyvä tuo selkoisen raivaa, että siinä aina pikkusen erilaista se sisältö on ja itse sitä helekkarin mielenkiintoista hommaa, niin mukava sitä sitten kuvatakin on. Mennäänkö mulla nuotio ryyntyä, eikä se tietenkään haetta. Kohtahan tästä pitää lähtiäkin. Niin. Ja tässä sitten taas aina silloin tällöin tulee otettua sitä englanninkielistä merchie myyntiin. Elikkä jotta niinku vanituotetta on tullut pikkuhiljaa aina otettua. Ja mulla oli pitkään se spreadsheetin kanssa tai kautta. Oli niinku sitä vaatekauppaa, mistä sai etuvyllyssä paitoja ja semmosia laitetta ostettua, vaan sen minä laitoin pois sitten kokonaan, kun se ei jotenkaan... Ei nyt sen takia, että se ei olisi kannattanut, mutta se oli jotenkin semmoinen niinku nahki ja se ei jotenkaan silloin niinku itselle miellyttänyt se homma. Se oli itselle helppo, mutta... Semmoinen mää vähän se oli, että ei se oikein koskaan tuota miellyttänyt, niin se on nyt pois, että tässä nyt katsellaan. Jos jossain vaiheessa jostakin painotalon kautta ottaisin jonkun erään tuota paitoja omalla logolla myyntiin, pitää vähän katsoa, että mitä kautta. Ja sitten noita putkihuiveja otin nytten taas pitkästä aikaa 3 värissä, että on pinkkiä mustalla logolla, mustaa kultaisella logolla ja vihreätä mustalla logolla. Eli pikkusen eri väriä vaihtoehtoja on. Ja sitten tuota, koe-eräät, kun tilasin noista peltimukeista etuvyllyssä logolla, niin katsotaan sitten likempänä joulua niitä peltimukeja. Ja jos laitettaisiin sitten kaupan. Ja nekin on tosiaan sitä tavaraa myynnissä ihan sen takia, että sitä kautta saadaan sitten tuettua tätä kanavan toimintaa kaikista suorimmiten, että saapii osoitettua tukeensa, jos haluaa, että sehän ei tosiaankaan mikään pakko joku kuolla ja maksaa verot, että ei ole mikään niin kuin myyntipuhe tämä, mutta sitä kautta pystyy niin kuin suorimmiten tukemaan sitä kanavan toimintaa. Ja niillä saapi sitten tuota kehitettyä sitä kanavaa ja hankittua vähän uusia vermeitä, että pikkusen pitäisi kuvauskalustoa kohta taas päivittää. Ei niinku pääkameran osalta, mutta GoPro alkaa olemaan vanhaa ja muuta semmoista pikku simppeliä akkua, muistikorttia, ainahan sitä on semmoisen hankintaa. Ja pitkät reissut tahtoo olla, että ne vaatii sitä rahuulia sitten, että saapi oltua töistä pois ja polttoaineet muut, niin mahdollistetaan niitä sitten semmosia. Ja sitten tietysti, no nyt kun niitä reissuja ei ole ollut, niin en ole sitten ottanutkaan mitään myyntiin, vaan nyt sitten kun pikkuhiljaa taas ruvetaan sinne aktivoitumaan, niin näitä tosiaan, että pukataan vähän tavaraa sinne. Ja tammikuussa sallivat taas sen latvalinnun pyynnin, niin kyllä mulla tammikuussa olisi tarkoituksena taas niin kuin pohjoiseen lähtien joksikin päiväksi latvalinnun pyyntiin. Ja se on vähän niin kuin semmoinen tähtäyksi, että jos sinne pääsisi niillä perinnevermeillä. Olisi se mahtava jonnekin porttipahan taakse lähtien puusuksella hiihtämään muutamiksi päiväksi mehtoa pyytämään. Ja sitä kautta keväälle sitten pilikkihommia ja muuta. Että kyllä tässä aktivisoidutaan taas siihen reissuhommaan tai reissuvideolle, vaelluksille pikkuhiljaa. Että sitä kun ei enää elämässä, kun mennään sillä lailla eteenpäin, että kun on talot ja perheet ja muut, niin sitä mennöistä aikaa ja hämmentämistä kaikkeen muuhunkin, kun ei sitä kerkiä ihan niin paljon kuin poikamiehenä touhuamaan näitä hommia. Mutta sillä lailla en kyllä sano mitään menettäneen, niin kyllä ne on niin tärkeitä ja mukavia hommia, nuo kotihommat ja isä hommat, että
harrastukset tullu aina sitten sillä lailla vähän niinku jälkikäteen. Mutta tällä lailla se koira lähtöön, niin saa pistää omaa aikaa ja vähän lepoa ja päässyt rentoutumaan näihin omiin harrastuksiin. Olikohan mulla vielä? No eipä kyllä mulla mahtanut isommasti. Isommasti enää olla. Niin harva on tuo pää tosiaan. Ei tahon muistaa. Mutta tosiaankin summa summarum. Vähän petty semmoista hiljaisempaa aikaa. Kasvateltu pirttiviljelmää ja keskitytty perheeseen. Ja tästä nyt sitten ruvetaan niin kuin veeniks lintu nousemaan tuhkasta. Pikkuhiljaa taas niin kuin ylöspäin ja kehitetään toimintaa ja sillä lailla näille ajoille tai tälle ajalle, kun en ole mitään hirveitä tavoitteita ottanut ja enpä minä kyllä muutenkaan tähän hommaan ota hirveitä tavoitteita, että minähän nyt lähtökohtaisesti kuvaa sitä, mitä minä haluan tehdä ja mikä itsestä tuntuu mielekkäältä, että kamera kun laitetaan laulamaan, niin se laitetaan silloin pyörimään, kun se tuntuu hyvältä ja sitten kun on semmoinen tekeminen, mitä tykkää tehdä, että tai jos joku varuste on, mitä haluaa esitellä, niin sitten se pyörii, mutta kyllä minä tiedän, että te siellä jaksatte odottaa. Hyvähän sitä aina jaksaa odottaa, niin silläpä te siellä jaksatte odotella. En minä rupea väkipakolla mitään tekemään. En ole tähän päivän mennessä tehnyt, niin en minä tee tänne kyllä tulevaisuudessakaan. Aina kun tuntuu hyvältä pyörittää kameraa, niin kamera pyörii. Sitten se tulloo mitä tulee. Tähän. Ei perikin, mulla oli joku hyvä ajatus tässä oli vielä, vai ei? Tahon muistaa. No. Mutta kuvataan, kehitetään toimintaa ja jatketaan tässä niinku kaikki te siellä olette völjyssä koko ajan täällä metässä. Metässä elikkä missä ollaankaan kuvaamassa, niin jatketaan tästä yhteistä taivalta kaikkien kanssa eteenpäin. Eipä siinä. Pitäis olla tuo kukko loppuun ja lähtee kävelemään. Tuo vinkkakäypä niin rupii ramaa tai kylmä ravahtelemaan, niin lähettää sitten tästä kävelemään. Eipä siinä. Tämmönen pikku puheripuuli tällä kertaa oli, että en minä tiedä oliko tässä mitään järkeä, mutta hyvähän se aina välillä on aukasta, että missä sitä mennään ja mihin päin tullaan. Että ei tarvitse ihan olla niinku odottelemassa ja tää sillä lailla tietämättömänä. Minä hirveästi avaalen sillä lailla henkilökohtaista elämää, tai avaalen kyllä, mutta joka rassauksesta kehtaa, vaan sillä ollaan silloin täällä. Nyt syömään ja ei muuta kuin kiitoksia kun olitte völjyssä ja seuraavaan kertaan. Heippa!